Joo, hyvää huomenta ja lähdetäänpä siitä liikkeelle. Siinä on Blackstone 2,6 tonni kiikellä on löytyy. Nyt sitten on kolme aita tonni seiskoa tullut ja 3 tonnista Blackstone hakikellä. Nämähän on melkein aina heti loppunut. Näitä on tullut, että tuo on ollut suosittu kela. Ja muuten ne Blackstone kyllä, että kolme aihan on se aina, joka on myynyt, niin nyt niitä on siinä. Ja sieltä löytyy sitten aseenlaakkua pehmustettua 3.9. Sitten löytyy tämmösiä piilopaikkoja. Siinä saa tuommoisen piilo sitä ampua sorsia tai mitä ampukka. Ja siellä on kanssa tämmönen piilopaikka. Semmosia on tullut, että ne metähtyshommat alkaa tässä pikkuhiljaa. Ja siellä on tosiaan tykkipool. Verkostakin löytyy käytettyjä asseita, uusia asseita. Vakuumikoneetta löytyy siitä. Kiikareita, pieniä, isoja, puukkoja, tähtäimiä löytyy. Sieltä löytyy kanssa puukkoja, asevyötä, kantolaakkuja. Sieltä löytyy sitten pillejä, sorsapillejä, kaikkea muita pillejä. Sieltä löytyy sitten näihin panoksen tekkoon uudelle lattakseen ja osaa pärkätä panoksiakin. Sieltä löytyy niitä tarvikkeita. Kato, ottaa vähän tällaista vaatehommia. Sieltä löytyy sitten näitä kuoritakkeja. Näitä on nyt Patagonialta, niin näissä on tarjoukset vielä. Erilaista kuoritakkia löytyy ja sieltä löytyy kanssa sitten Patagonian tämmösiä tarjoustakkeja. Kaikki nämä on hengittäviä ja nuo kuoritakit, niin ne pitää aika hyvin vettäkin, että näissä ei kastu läpimäräänsä. Metäisyyskenkiähän löytyy kanssa erilaisia ja näin nikkeästi. Kalaosasta löytyy vielä sitten näitä HP-uistimen vaappuja. Näitähän on tietyt värit on jo männyt. Männynnuista, että näitä on kaavassa tämä tietty erämyyä ja taas se miestekkö. Niitä löytyy ja sittenhän on vielä siellä perhosiimapuolella niin luuppi on tosiaan niin -40, -50 kaikki luupin siimat ja kaikki luupin perhovapaat. Tuotteet, kahluutakit. Niissä on, siinäkin on tuommoinen sininen luupin kahluutakki, niin ne on -40-50, siinäkin on luuppia. Sitten löytyy muutakin kahluupuolilta takkia, Patagonialta. Mulla on tuo Patagonian takki itsellä. Sitten Saastalta löytyy. Tässä Saastankin kahluutakessahan on tarjouksia. Tuossa on kanssa yksi tuommoinen Saastan kahluutakki. Tänään on ollut kaikissa niissäkin tarjouksia päällä. Mutta tämmösiä systeemeitä. Ja tosiaan nyt viikonlopussa laitetaan, niin tästä hetkestä lähti, kun video tipahtaa, niin viikonlopun ajassa niin ilmaiset toimituskulut kaikkiin tilillaksi. Ei ole mitään rajoituksia ja silläpä lähettää nyt liikenteeseen ja koodilla pottukoira, niin saa sitten ne ilmaiset toimituskulut. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuin ja näihin tunnelmiin.